Terve kaikille. Meikä tässä täällä misee. Siis kattokaa nyt, se on pikkuinen ongelma. Tää ei oo vielä Helsinkiä, vaan nyt ollaan Pasilassa. Meikä siis lähti tänä päivänä aamulla Iisalmesta, Iina lähti 7. Siis pakkohan meikäsi Joona Försti löytää. Meikä saa kaverita lahjaksi puhelimen, tuo iPhone. Kattokaa. Eikö hetkinen luotijuna? Eduskunta täällä on. Kuunnelkaa. Tämä on small step for a man, mutta big step for a human. Helsinkiläisiä junia. No näyttää kyllä aika samalta kuin Iisalmassa. Ihmisvilinä, joka ei lopu koskaan. iPhone-kuulokkeet. Kattokaa, helsinkiläinen ihminen. Rautatieasema. First station. Missä ihmeessä ne tähtitanssikset kuvat?